Ja sitten tämä uusi hyppäjätähti Panaman Irving Saladino. Keski-Amerikan, Väli-Amerikan ennätys 8.56 tällä kaudella. Hän on maailmantilaston ykkösmies Irving Saladino. Näin hän vasta hirmuinen loikka Saladinolta. 8.56 tällä kaudella. Se on maailmantilaston ykköstulos, mutta nyt katsotaan mitä sieltä tulee. Myötätuulta on kuitenkin 3,3 metriä sekunnissa valitettavasti. Tämä menee myötätulituloston kirjoihin. Katsokaa kaunista tempaustekniikka, irtonainen hieno ojennus ja kylkimyyryä sivuun, niin ei Peffa jätätä. Irving Saladino Panama. Pieni sipsutus tuossa lopussa, saa niin sanotun kaksoisponnistuksen ja kohta tulee taululle kovat lukemat. Hän siirtyy pituuskilpailun johtoon, ohittaa Satumasin tällä hypyllä. Irving Saladino Panama. 8.65. Oi. Hurja tulos, mutta kuten sanottu, se menee myötätulitulosten kirjoihin. Siinä on uusi pituushyppytähti. Kuten näette, plus 3,3. 2 saa olla, mutta tuo oli liikaa.